Tervetuloa, eli tänään mä ajattelen aloittaa Tesims 4 Lumistinportin LP:n. Tosiaan mä tiedän, että mä oon melkein 2 kuukautta myöhässä tän LP:n kanssa, mutta mä en oo vaan jaksanut kuvata. Mä oon siis pelannut tätä jo aika paljon. Mutta en oo jaksanut, mulla on ollut motivoida. Tässä jaksossa mä siis vaan esittelen kaikki jutut. Niiden asut ja nimet ja elämäntavat. Ja kerron niistä tyypeistä. Joo. Hetki. Tosiaan mä aluksi en mennyksi, tai meina saada päättyä, että kummalla asuilla on muuta, mutta täällä ei ole oikein mitään ja täällä on näitä polkuja, niin mä muutin sitten tänne. Tää talo on vielä ihan vähän kesken. Nää kaikki tyypit on nyt laskettelemassa. Että tää on se mun päähenkilö. Tää on tosi hieno ja silleen. Tässä on ne muut tyypit. Tässä on siis ne luontotieteet. Tavoitteet, tässä on tän. Ja tässä on tän. Ja mä nyt näytän niitten asut ja ne elämäntavat. Ne isotte siellä, okei. Seisoo tuolla. Niin siis tässä saadaan. Mä en keksin parempaa sukunimeä sitten. Niin mä sitkään tuun käyttää aika paljon varmaan koodia, tai kertokaa kommentissa, haluatteko mä käytän koodia vai en. Niin, tässä on tämän elämäntavat, jännitystä, että se on ulkoilija energinen, ja sit siinä on kehittymässä. Läheinen, ikisinkku, vaikka se on flirttailu. Mä en osaa päättää, pitäis mun luopua jostain, jos mä haluaisin vaikka läheisen tai jonkun muun. Mut kertokaa, että hei, mä keksin, kertokaa te sitten, mistä voitte vaikuttaa itse tämän sarjan käänteisiin. Tosiaan Sakuralla on vaan läheinen. Silläkin on ikisin kuvatta ja ulkoilija, reissä ja lentossa etsivä kehitty, mut mä tämän pitää olla se flirttailija-tyyppi. Ja se on kyllä myös flirttailu. Se empatia on miinuksella. Elämäntavat silläkin on läheinen. Et sillä kehittyy energinen, ikisinkku, ulkoilija ja ehkä syöjitä ja muitakin. Reissaa ja jännitystä etsivä. Miksi Saaralla ei kehity, mutta sitten näillä muilla kehittyy? Ja mä näytän seuraavaksi näitä asut. Ei hätää, tuolla tyypillä on kylläkin housut. Ne on oranssit housut. Mä aluksi katsoin sitä silleen, mitä ihmeet. Mut se on siis housut. Viimeksi mun video poistettiin varmaan tuon takia, niin mä en nyt kuvaa sinne päin. Toivottavasti tätä ei poisteta. Tulkaa jo sinne. Mä ärsyttää, kun mun kone on niin vanha, niin esimerkiksi se on aika pukinen. Sitten kun mulla on vielä kaikki lisärit, ja mä otan nyt, että ne tulee. Aloitetaan nyt vaikkapa Saarasta. Eli mä näytän nää kaikki asut tän päälle. Asut. Vaihda asua. Tuolla on ihana, mä rakastan tätä asua, siis katsokaa. Ja tässä on toi eka asu. Hei, et mene minne. No ihan sama, ei ne ole niin tärkeitä, mutta ei mulla ollut muuta. Moi moi.